Charlie Kirkin kuolemasta on kulunut nyt 1,5 viikkoa ja tässä välissä on ehtinyt tapahtua vaikka sun mitä, kun on paljastunut, että mikä tuon traagisen murhan takana on mahdollisesti ollut. Käydään läpi, mitä tiedetään tässä kohtaa. Minä olen Sami Lindfors. On meillä myös ihan rehtiä vaaliaihetta, nimittäin Kamala Harris kirjoitti kirjan ja poltteli siltoja sitten vähän joka suuntaan. Katsotaan, missä palaa. Minä olen Tuomi Hyttinen ja tänään on 60 viikkoa vaaleihin. You think you just fell out of a coconut tree? You exist in the context. We're not weird. We're other things perhaps, but we're not weird. Wow! All the networks! Tämä on Vaalirankkurit podcast. Nyt on siis kulunut reilu 1,5 viikkoa Charlie Kirkin murhasta, tuon oikeistoikonin murhasta. Ja tässä on ehtinyt tapahtua aika paljon vähän eri sektoreilla yhteiskuntaa, niin sosiaalisessa mediassa kuin itse tuossa murhatutkinnassa. Juontajia on känselöity muun muassa Yhdysvalloissa ja Trump yrittää tämän murhan myötä ottaa yhä tiukempaa otetta yhdysvaltalaisesta mediakulttuurista. Puhutaan kuitenkin nyt eka tuosta ampumisesta sen verran, että kun me tehtiin tuo hätäjakso, niin siinä kohtaa vielä tiedettiin todella vähän siitä, että kuka oli tehnyt ton murhan, minkä takia oli tehnyt ton murhan, mutta sitten saatiin kiinni Tyler Robinson, jota nyt epäillään ja syytetään Charlie Kirkin murhasta. Mennään suoraan asiaan. Mitä me tällä hetkellä tiedetään Tyler Robinsonista? Ja Tyler Robinson on tämmöinen 22-vuotias nuori mies, jonka DNAta on viranomaisten mukaan löytynyt tästä Kirkin murha-aseesta. Tämmöinen pulttilukkoinen kivääri, tämmöinen metsästysase, joka löytyi hylättynä siitä Utah Valley University jostain lähitienolta. Viranomaisten mukaan Robinson oli opiskellut yliopistossa, ei tässä yliopistossa, vaan Utah State Universityssä, mutta olisi jättänyt sen kesken vaan muutaman kuukauden opiskeluiden jälkeen. Robinson oli kirjoittanut näihin luoteihin, mitä tässä aseesta löytyi, niin jotain tämmöisiä gamer-juttuja, joista osa on tulkittavissa tämmöisiksi vasemmistolaisiksi kannanotoiksi, jos oikein pinnistää, että siellä oli esimerkiksi tästä Rahapajasarjasta popularisoitu tämmöinen laulunpätkä, tämä Bella Ciao Ciao Ciao. Ja tämmöinen vanha antifasistinen laulu, jota toisen maailmansodan aikaan muistaakseni nyt, jos oikein muistan. Niin taisi olla jo silloin Espanjan sisällissodan. Oliko siellä asti? No niin, se oli siellä jo. Anteeksi, no niin, mennään vielä kauemmas. Mutta tämmöinen todella vanha antifasistinen laulu. Kyllä, ja viranomaiset on kertonut hyvin vähän oikeastaan siitä aatetaustasta tai tämän murhan motiivista, minkä takia Robinson sitten Kirkin on ampunut. Siellä on kerrottu, että Robinson tulee tämmöistä konservatiivista perheestä, no onhan hän Utahista tämmöistä läpi republikaanisesta osavaltiosta kotoisin, mutta sitten, että hän olisi viime vuosina siirtynyt poliittiselta ajattelultaan paljon vasemmalle, mutta tosiaan me ei tiedetä tarkkaan, että mitä se tarkoittaa. Et me tiedetään sen verran, että Robinsonilla on kumppani, joka parhaillaan korjaa sukupuoltaan miehestä naiseksi, ja Robinson on tunnustanut tälle kumppanille, että hän on murhannut Kirkin, ja tämä kumppani auttaa poliisia tämän tapauksen selvittämisessä, mutta muuten hyvin, hyvin hähmästä on vielä tieto tässä vaiheessa. Tuossa kun The Daily Podcast ja New York Timesilta kuuntelin, missä vielä niin kuin hyvin rautalangasta väännettiin just tätä, mitä julkiset asiakirjat tässä kohtaa, eli käytännössä niin kuin poliisin raportit kertoo tuosta, että siinä oli tätä viestittelyä, muun muassa referoitu juurikin tämän Robinsonin ja tämän transsukupuolisen niin kuin kämppäkaveri kautta kumppanin välillä, ja että siinä on, niin kuin, olisi maininnut syyksi sen, että tämä Kirkin tämmöinen vihapuhe vähemmistöjä vastaan on semmoinen asia, että sitä ei voi niin kuin neuvotella pois, vaan täytyy tarttua jotenkin sanoista tekoihin tai niin kuin tämän kaltaista tekstiä. Ja tässä niin kuin ehkä hyvä nyt nostaa esiin, että kun tässä nyt tavallaan sen ampumisen jälkeen
on tehty hirveästi tämmöistä nettisalapoliisityötä, just kaivettu taustoja sitten tästä Tyler Robinsonista ja just tämä hänen perheensä hyvin konservatiivista. Oli esimerkiksi kaivettu tämmöinen kuva, jossa hän oli syömässä ilmeisesti jossain ravintolassa isänsä vieressä ja tällä isällä oli tämmöinen niin kuin musta Amerikan lippu, tämmöinen flagi siinä hihassa, mikä on tullut tunnetuksi just niin kuin tämmöisessä MAGA-liikkeessä, että niin kuin on ollut hyvin tämmöistä MAGA-henkistä mahdollisesti tämä perheen elämä ja tästä niin kuin vedettiin todella paljon niin kuin suoraan sitten se, että tämän tekijänkin on pakko olla tämmöinen hyvin oikeistolainen tyyppi, motiivit on todennäköisesti jotain oikeistolaista, vaikka siinä kohtaa me ei vielä tiedetty lainkaan sitä, että se, mitä tapahtui joskus vaikka 5 vuotta sitten, että mikä hänen ajattelunsa ja motiivinsa tässä kohtaa oli, niin tavallaan mekin saatiin siitä paljon nyt viestejä ja että meidän pitää nyt korjata tavallaan tämä meidän hätäjaksossa sanottu. Toki voin sanoa, että oli ehkä niin kuin multakin niin kuin vähän keulimista siinä kohtaa, kun tuli sanottua ääneen, että kyllä sen tietää, että kummalta laidalta tämä luoti tuli, mutta ainakin siinä kohtaa se tuli ihan täysin siitä, että ajattelin, että todennäköisesti tämmöinen väkivallan teko tulisi siitä, että vastustaa sitä Kirkin aika äärimmäistä ja hyvin tuollaista vähemmistövihamielistä sanomaa kuin, että se olisi niin kuin täysin semmoista vähän niin kuin sitä oikeiston omaa sisällissotaa, miksi tämä niin kuin koitettiin tässä freimata, mutta mitä sä Tuomo itse näet tuon hätäjakson, niin kuin se miten me tätä asiaa silloin käsiteltiin, että tuliko siinä niin kuin virhearviointi sun mielestä, keuliko meidän mopo vai miten tämä niin kuin nykytilanne sun mielestä näyttäytyy? No mun mielestä tämä nykytila näyttäytyy vähän siltä, että Tyler Robinson on tämmöinen nuori hukassa ollut kaveri, jolla ei ole oikein semmoista koherenttia ideologiaa, että minkä takia hän näitä asioita on tehnyt. Et jos mietitään, että yksi ääripää on sitten tämä kaveri Ryan Ruth, joka silloin 2024 kesällä yritti salamurhata Donald Trumpin ja hänen oikeudenkäyntinsä tuolla Floridassa alkoi just tällä viikolla, niin Ryan Ruth on ollut ihan tosi vasemmistolainen, just kirjoittanut tämmöisiä Ukrainaa puolustavia omakustannekirjoja ja lahtanut rahaa demokraattipuolueelle ja ollut kampanjoimassa siellä, että niin kuin ollut jopa tämmöisessä vähän niin kuin puoluetoiminnan laidalla mukana tämmöisenä aktiivina. Mutta Tyler Robinson ei selkeästikään ole ihan sellainen. Sitten toisessa äärilaidassa on tämä toinen Trumpin salamurhaa yrittänyt tämä nuori kaveri, joka silloin Butlerissa ampui ja en nyt kässärin kirjoittanut hänen nimeään, mutta hänen motiivistahan ei ole niin kuin selvinnyt juuri mitään. Tämä on kyllä siis semmoinen, mitä mä oon miettinyt tässä aika pitkään, että tälläkin, niin just tällä hetkellä me tiedetään kuitenkin, vaikka tiedämme Tyler Robinsoninkin elämästä ja motiiveista hyvin vähän, niin me tiedetään kuitenkin paljon enemmän kuin siitä tyypistä, joka kuitenkin osui Donald Trumpia, presidenttiehdokasta, korvaan sillä aseella ja surmasi ihmisiä niillä luodeilla silloin siellä kampanjatapahtumassa. Että se on jotenkin jäänyt hyvin taka-alalle niin kuin kaikin tavoin kyllä se tutkinta. Et niin kuin mun mielestä siinä tilanteessa, kun tiedetään varsinkin, että millainen henkilö Charlie Kirk on ollut julkisessa elämässään, niin mun mielestä se nyt ei ollut niin kuin kohtuuton oletus. Että se on nimenomaan niin kuin Charlie Kirkin vastustaja eikä niin kuin henkilö, joka toivoisi, että Charlie Kirk olisi mennyt vielä pidemmälle. Mutta se on ehkä hyvä muistutus niin kuin meille ja oikeastaan ihan kaikille se, että kun ei tiedetä vielä mitään, niin sieltä saattaa paljastua ihan mitä vaan. Kyllä, myös, että otan itse kyllä tästä silleen taas opiksi, että juuri vaikka niin kuin oli tavallaan siinä, kun aika nopeasti viritettiin sitten tai niin kuin verrattain nopeasti, että meillä oli työpäivät siinä alla, mitkä piti eka suorittaa pois alta ja sitten melkeinpä niin kuin ilman kässäreitä tekemään hätäjaksoa, niin että rapatessa roiskuu, mutta sitten täytyy kuitenkin tässä niin kuin oma vastuu aina muistaa ja koittaa niin kuin just pitää jäitä hatussa, että ennen kuin ei tiedetä mitään, niin ei todella tiedetä mitään. Ja en mä tiedä, musta tuntuu, että tässä kohtaa kuitenkin niin kuin hyvä just vielä sanoa, että vielä niin kuin tässäkin kohtaa me ei niin kuin täysin tarkkaan tiedetä vielä, että mitä Tyler Robinson on just ajatellut ja mistä tämä kaikki, niin kuin, mistä tämä teko silleen lopulta kumpusi. Meillä on tällä hetkellä vain niitä viranomaisten raportteja, tiedotteita ja tämä on ehkä multa taas niin kuin pieni foliohattu, mutta Donald Trumpin hallinto on tässä nyt niin kuin tämän puolen vuoden aikana osoittanut, että niin kuin,
kun sieltä tiedotetaan jotain, niin kaikki pitää myös niin kuin odottaa, että ihan oikeasti tulee jotain mustaa valkoisella, että pelkät niin kuin sanomiset sieltä ei vielä takaa, että mikä on niin kuin se lopullinen lopputulos. Että mä uskon kyllä, että siis Utahin viranomaiset tätä niin kuin oikeasti hoitaa ihan niin kuin kaikella asiallisuudella ja vakavuudella, mutta silti mä niin kuin tunnistan, että omassa päässäni on se, että ennen kuin on käyty niin kuin ihan jossain oikeusasteessa kaikki paperit läpi, niin ennen sitä ei oikein niin kuin ihan 100% jotenkin uskalla luottaa yhtään mihinkään. Ja varmaan tässä Tyler Robinsonin tapauksessa on myös just se, että tästä puhuttiin siinä Daily-podcastissa sivut osittain myös, ja itse asiassa kolmas rankkuri Ilmari Reunamäki myös pohti uutispodcastissa tätä Ylellä sitä, että tässä on myös sellainen tietty vaikeus, että mehän ei niin kuin tarkalleen tiedetä myöskään Robinsonin kaikista ajattelusta, niin kuin, että tavallaan tässä pitää jotenkin muistaa, että maailma ei ole vain oikeisto-vasemmisto-akseli kuitenkaan, vaan eikä niin kuin harva ihminenkään niin kuin jotenkin ihan 100% niin kuin oikealla, vasemmalla tai jotain, kun tämä nyt yritetään lyödä tämmöiseksi niin kuin oikeisto-vasemmisto, kumpi ikään kuin osapuoli on mihinkin syyllinen, että tavallaan Tyler Robinsoninkin kaltainen tuo meemeily, mitä siinä oli, niin on myös jotenkin semmoinen hankala hahmotettava tämmöisessä perinteisessä politiikan värikartta niin kuin skaalassa. Jos ihminen täyttyy jostain epätoivosta ja ties minkälaisesta vihasta ja muista tuntemuksista, niin monet asiat voivat yhdistyä ikään kuin toisiinsa ja lopputulos voi olla jotain niin kuin ihan täyttä kaaosta. Että tosiaan kaikesta tästä me tiedetään vasta tarkemmin, kun vielä just paljastuu, mihin tämä ikään kuin, kun oikeusprosessi etenee, että mitä sieltä sitten paljastuu. Joo, ja sitten oikeastaan koko tämän Trumpin jälkeisen tai Trumpin politiikan mukaantulon jälkeisen ajan semmoista somekeskustelua, niin siellä on kuitenkin varsinkin niin kuin vasemmalla puolella levinnyt sellainen ajatus, mikä mun mielestä sen sukulainen se Tyler Robinson tekstiviesti on, että niin kuin, et jos tietyt ihmiset on tiettyä ajatusta, niin kuin vaikka seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä tai vaikka demokratiasta vaikka muusta, että sitä ei niin kuin voi neuvotella, että ne on kuin neuvottelemattomia asioita, niin se ainakin tälleen maalaisjärkisesti hyvin herkästi sitten lipsahtaa just siihen, että tuntuu, että väkivalta saattaisi olla oikeutettua, että niin kuin suuri valtaosa ihmisistä ei kuitenkaan onneksi toimi väkivaltaisesti, mutta se on kuitenkin, mun mielestä se pitää myös sanoa ääneen, että se on sukua sellaiselle, että tästä niin kuin väkivalta voidaan katsoa oikeutuksi, jos ei tarvitse keskustella tai sietää omassa yhteiskunnassa eri mieltä olevia ihmisiä. Joilla on vastenmielisiäkin mielipiteitä. Tästä ehkä semmoisen hoiperteleva aasinsilta siihen, että kun tavallaan tätä jakoa kuitenkin nyt tässä niin tuon tragedian jäljiltä lietsoo etenkin Donald Trump ja tämän hallinto. Tässä on just yritetty pinnata tämä niin todella just sitten, niin kuin, että nyt on vasemmisto ja demokraatit aiheuttaneet tämmöisen hirmuteon ja niin tämän varjolla siis sanottakoon myös tässä kohtaa, että tässä kohtaa niin vaikka demokraateilla ei ole mitään tekemistä nyt suoranaisesti tämän tragedian kanssa ja myös tämä niin vasemmisto-oikeisto-akseli tosiaan on ehkä vähän niin hankalahko vielä niin mitenkään ottaa tähän mukaan, mutta Trump kuitenkin nyt ottaa tästä semmoisen mahdollisuuden irti, että nyt käydään sitä semmoista oikeasta vasemmistokulttuurisotaa ja etenkin vasemmistoa vastaan käytetään lyömäaseena. Tämä havainnoillistui tässä viikolla, kun talk show-juontaja Jimmy Kimmel piti ohjelmassaan tämmöisen puheen, missä hän just juuri niin kuin naureskeli sille, että miten kovasti se oikeisto nyt yrittää maalata tämän Robinsonin tällaiseksi vasemmisto-terroristiksi niin kuin keinolla millä hyvänsä, että niin kuin käytetään niin kuin aivan kummallisia tämmöisiä henkisiä judoliikkeitä. Hän veti siitä vitsiä, jonka jälkeen saman tien tuli ilmoitus, että no ehkä ihan siis silleen niin kuin pari päivää myöhemmin, joo. Kyllä, ajattelin, että tässä mennään nyt itseään niin kuin sen verran, mutta kuitenkin silleen sanotaan, että verrattain niin kuin yllättäen ja nopeasti tuli ilmoitus, että parin päivän päästä, että ohjelma pistetään nyt hyllylle ja
tästä niin kuin alkanut muutenkin semmoinen puheenparsi, että Charlie Kirkistä pahaa puhuvat, niin heiltä voidaan ottaa, vaikka jos on viisumeita maassa, niin voidaan ottaa viisumit pois ja lähetetään takaisin ja ties mitä. Korostettakoon siis tosiaan, että Charlie Kirkin puheen jälkeen hyllytetty Jimmy Kimmel on siis hyllytetty, eikä niin varsinaisesti ole niin suoraan lopetettu koko ohjelmaa. Että tämä on vähän tämmöinen, niin kuin laitetaan presidentinvaalikampanjoita jäähylle, että ne on tavallaan siellä olemassa, vaikka ei sitten välttämättä enää olisi. Mutta periaatteessa on mahdollisuus, että ohjelma palaa, mikäli ABC ja Disney sitten jossain kohtaa tämän päättää tai suo tai miten tämä nyt sitten ikinä tästä meneekään. Ilmeisesti kuitenkin Jimmy Kimmel on jo nähty aika hymyilevällä ilmeellä menevän kohti asianajotoimistoa, että varmaan sieltä sitten lähdetään dollareiden perään joka tapauksessa. Mutta tavallaan just tämä, että onko tämä ollut tämmöistä suoraa sensuuria, onko just Donald Trumpin hallinto ikään kuin pistänyt Jimmy Kimmelin ja en mä tiedä ABC:n ja Disneyn ahtaalle, vai oliko tämä jotain semmoista niin kuin yhtiöiden omaa jotain hätävarjelua, että me ei haluta Trumpia meidän perään taas. Tässä kuitenkin oli ilmeisesti tämä FCC, joka niin kuin valvoo juurikin tätä kaikkea median toimintaa Yhdysvalloissa, ehkä enemmän juuri niin kuin televisiotoimintaa, että siellä oli niin kuin uhattu jo seuraamuksilla. Oliko tämä Kimmelin hyllytys, Tuomo, enemmän tämmöistä niin kuin poliittista painostusta, kun tämä tavallaan niin kuin maalataan tällä hetkellä siihen, että se on Donald Trump, joka sen töpselin veti irti seinästä, vai oliko tämä enemmän Disneyn ja ABCn omaa nössöyttä? Mä ehkä enemmän vierittäisin syytä sinne Disney ja ABC suuntaan, että Trumphan on vihannut mediaa niin kuin julkisuudessa, vastustanut mediaa aina ja käynyt oikeutta mediaa vastaan aina jo ennen presidenttikausiaan. Ja yleensä hänen oikeuskeissinsä on naurettu ulos salista tai pidetty ihan muuta vaan naurettavina. Et esimerkkinä tällä viikolla tuomari heitti ulos sen kuuluisan kanteen, jossa Trump vaati The New York Timesilta $15 miljardia korvauksena kunnianloukkauksesta, missä peruste oli vaan se, että New York Times oli uutisoinut ihan normaalisti ja Trumpille oli tullut siitä paha mieli. Se, mikä on kyllä näkynyt, mistä on puhuttu, mutta mikä ei ehkä niihin kärkkäisimpiin somekommentteihin on mennyt, on siis raha. Että ABC ja Disneyllä on suorataloudellinen intressi tässä, koska ABC tarvii tällaisia paikallisia TV-kanavia, jotka lähettää muun muassa Jimmy Kimmel ja kaikkea muuta ABC:n ohjelmistoa ympäri Yhdysvaltoja. Ja siellä paikallisen TV-kanavan kentällä, niin siellä on 2 tämmöistä isoa operaattoria, Nexstar ja Tegna, jotka on yhdistymässä tämmöisessä reilun $6 miljardin kaupassa. Ja tämä kauppa, mistä ilmeisesti on jonkinnäköinen alustava sopu ainakin, niin siihen tarvitaan FCC:ltä, eli käytännössä siis Trumpin hallinnolta ja Trumpin nimeltä FCC-johtajalta Brendan Carrilta lupa. Ja kun googlettaa vaikka esimerkiksi tämä Jimmy Kimmel suspension timeline, laittaa Googleen, niin siellä näkee, että kun Brendan Carr sanoi Foxilla, että hei, ABC:lle on ehkä tulossa tästä seurauksia, sen jälkeen Nexstar ja sitten toinen Tegnasta kilpailuoperaattori Sinclair ilmoitti, että hei, me ei muuten lähetä Jimmy Kimmeliä, ja vasta sen jälkeen Disney ja Disney-toimitukset ja Bob Iger oli silleen, että hei, nyt me niinku vedetään johto pois seinästä ja katson, tuleeko se johto takaisin. Et Kimmel heittiin paaliin siitä samoin tein. Niin, oliko tässä, tästä tuli vähän se mieleen, että halusko ABC ja Disney nyt välttää jälleen joutumasta maksumiehiksi, kun tässähän ei ole kauaakaan, oliko viime vuoden lopulla, kun yhtiöt, en tiedä onko nyt monikko vai yksikkö, mutta kuitenkin pulittivat se $15 miljoonaa, kun sovittelivat tällaisen kanteen, jossa tähtiankkuri George Stephanopoulosia syytettiin Trumpin kunnianloukkauksesta. Vähän tämmöinen samankaltainen keissi, mikä just New York Timesia vastaan oli, mutta ABC oli sillä, että me ei haluta lähteä nyt mihinkään pitkään prosessiin, että ottakaa tuosta rahaa ja laitto ilmeisesti. Oliko se johonkin tämmöiseen Trumpin presidenttirahasto, kirjastorahasto? Joo, siis tällaiseen, kun presidentit sen jälkeen, kun lähtee Valkoista talosta pysyvästi, eli ei enää
pysty hakemaan presidentiksi, niin sitten heille pystyy tämmöinen iso monumentti, tämmöinen niin kuin kirjasto, ja sitten sitä kirjastoa varten perustaa rahastoa, ja sitten sitä kirjastorahastoa varten niin kuin kerätään hurjat määrät fyrkkaa, ja sitä säännellään, että jotenkin löysästi, että miten sitä niin kuin käytetään, ja se on siis tosi hämärä systeemi, ja älkää kysykö, mitä Obaman kirjastolle kuuluu, että se ei ole vieläkään valmis, mutta siis se on vähän tämmöinen, että jos sitä vaan katsoo, niin se näyttää tosi korruptiolta, siis kaikkien presidenttien kohdalta, että voidaan heittää fyrkkaa tämmöiseen valtavaan monumenttiin, joka rakennetaan jonnekin, mutta sinne se tulee ehkä jonnekin. Niin nimenomaan, että sinne ABC ja sitten CBS, joka kanssa sovitteli kanteensa, niin sinne he on niin kuin heittänyt sitä fyrkkaa, että Trump saa sitten presidenttikauden jälkeen jotain kivaa itselleen. Aivan sivuhuomio, mutta mä muistelen, että me ollaan vielä jossain kohtaa puhuttukin siitä, että Trumphan pisti jotain kapuloita rattaisiin ja rupesi herjaamaan just Obamaa juurikin tästä omasta, mikä kirjasto, rahasto, monumenttihässäkkä se nyt olikaan, että kun se ei ole vieläkään mikään rakennettu ja siitä oli tämmöinen korruptiomylly päällä jossain kohtaa. Me katsottiin silloin, kun oltiin Washingtonissa, me oltiin Ilmarin luona katsomassa Foxilla sitä Elon Muskin ja Trumpin parisuuden haastattelua ja ennen sitä haastattelua tuli se Jesse Watersin segmentti, jossa tästä puhuttiin. Ja nyt me ollaan ihan liian imessä tässä. Sami, voit sä heittää mulle joku kysymyksen, joka liittyy aiheeseen? Joo, mennään. Tämä oli täysin sivuhuomio, mutta tiedoksen, että tämmöinen keskustelu on olemassa täkäläisessä mediasfäärissä. Mutta puhutaan nyt siitä mediasfääristä, että tästä on niin herättänyt just pohdinnan siitä, että mikä on sananvapauden tila Yhdysvalloissa tällä hetkellä. Tässä on nyt kuitenkin tullut uutisia juuri siitä, että tämän Kirkin murhan jälkeen niin tavallaan jos Kirkistä on puhunut mitään pahaa tai herjaavaa, niin hallinto uhkaa, että voidaan ottaa näitä viisumeita, perua viisumeita ihan niin kuin kokonaisuudessaan. Tuli uutinen, että Washington Postin toimittaja oli saanut lähtöpassit sen jälkeen, kun oli kirjoittanut somessa. Nyt en edes muista, mikä tämä tarkalleen ottaen postaus oli, mutta työnantaja oli katsonut, että tämä oli nyt niin kuin liian räikeä ja nyt lähdet menemään. Ja muutenkin tässä ehkä niin kuin tullut semmoinen keskustelu tässä esiin, että kun nythän Trump myös ilmoitti, että Antifa julistetaan tällaiseksi terroristijärjestöksi, joka ei niin kuin ole järjestö, vaan tarkoittaa vaan suoraan niin kuin antifasismia, antifasistista toimintaa ja mielenosoituksia. Ja tässä nyt ei pidä unohtaa, että maailman historian suurin Antifa-operaatio varmaan oli tämä kuuluisa Normandian maihin nousu, jolloin aika paljon amerikkalaisia Antifa-sotilaita nousi sinne rannikolle Saksaa vastustamaan. Joten joka tapauksessa, että tässä niin kuin puhutaan siitä, että onko tämä semmoinen niin kuin väylä vaan alkaa pistämään niin kuin väärällä tavalla hallinnon mielestä ajattelevia sitten niin kuin ahtaalle oikeudessa syyttämään terroristeiksi, kun on jotain antifasistista ilmaissut jossain. Minkälainen tilanne niin just Yhdysvaltain sananvapauden kannalta tässä on? Trump näyttää kuitenkin ottavan tästä niin kuin kaiken irti. Niin, mä oikeastaan erottaisin tässä asiassa niin kuin nyt kaksi keissiä toisistaan. Että yhtäältä on tämä niin kuin Kimmel-keissi ja nämä TV-yhtiöiden keissi, jota mä kuitenkin pitäisin silleen erilaisena tähän muuhun laajempaan sananvapauskeskusteluun liittyen, koska FCC pystyy, niillä on kuitenkin oikeus, niin kuin ihan lakiperusta sille, että ne valvoo näitä lähetyslupia ja niillä on tietynlaiset tämmöiset hyvin löyhät pykälät, joiden perusteella niitä lähetyslupia voidaan ottaa pois. Tätä niin kuin löyhää rakennetta tai sanamuotoilua, mitä lakiin on jätetty, niin niitä kuitenkin Trumpin hallinto on käyttänyt muutenkin tässä ekan vuoden aikana. TV-media-business se on kuitenkin vähän kuoleva ala. Onko siellä niin kuin ABC:llä ehkä nuorin keskikatsoja luku kaikista kaapeli-TV-kanavista ja se taitaa olla jotain 67. Että niin kuin, siis se jengi, joka katsoo telkkariin, se on ihan tosi
vanhaa. Tai vähintäänkin demari-nuoren määritelmän täyttävä. Niin, nimenomaan. Ja kuitenkin yhdysvaltalaisessa media on paljon muutakin. Että se on some ja se on The New York Times ja se on kaikkea muuta tämmöisiä itsenäisiä substackkäjiä, TikTokkaajia, vaikka mitä porukkaa, johon Yhdysvaltojen hallinnolla ei ole tällaista suoraa mekanismia puuttua. Et sitten on tosiaan tämä toinen puoli, että tässä on tullut viikonlopun aikana just uutisia siitä, että puolustusministeriö meinaa ottaa toimittajilta kulkulupia, jos he julkaisee sellaista tietoa, jota puolustusministeriö ei ole etukäteen hyväksynyt tai mikä hiton sotaministeriö se muutenkaan onkaan. Se on taas niinku semmoinen toinen track, jossa näkyy se Trumpin hallinnon semmoinen vähän pidempi linja, että siellähän puolustusministeri Pete Hegseth on ollut niistä tietovuodoista hyvin pahoilla. Onko hän muuten sitten sotaministeri? Me puhutaan sitä puolustusministerinä, ihan niin kuin me puhutaan Meksikonlahdestakin ja tämä on linjaus. Että joo, siis Trump kolkuttelee niitä rajoja, koska hänellä on niitä kuuliaisia lakejoita, että Brendan Carter, FCC:n pomo, niin hän on tämmöinen kuuluisa Project 2025 tyyppi, joka sanoi, että on antanut ilmasta, että tästä toteutetaan sitä projektia suoraan, että sen takia Trump uskaltaa tehdä tämmöisiä manöövereitä. Mutta sitten se on ihan eri asia, että New York Times ja Wall Street Journal joutaa haasteoikeuteen, ne kuitenkin tappelee vastaan, kun sitten on just nämä TV-talot, jotka on sitä mieltä, että ei hitto meiltä lähtee rahat, koska ne voi oikeasti ottaa lähetysluvat pois. Että Trumpin hallinnolla on sitä vipuvartta niitä vastaan. Että toivoisi, että myös sillä suunnalla pistettäisiin vähän enemmän kampoihin, mutta mä en valitettavasti usko siihen, vaan mä pelkään jopa, että tämä voi levitä jopa sinne CNN:n puolelle, koska just saatiin tämmöinen iso mediakentän konsolidaatio siellä. Skydance Paramount, tämmöiset isot mediatalot yhdisty ja siellä on tämmöinen Oraclen miljardööri suvun Larry Ellisonin poika, mä nyt en muista mikä se nuoremman Ellisonin nimi on, joka hallitsee kuitenkin sitä Skydance Paramountia, mutta he on ostamassa siis Time Warneria, toista tällaista megamedia-jättiä ja he ajattelee, että nyt kun Trumpin hallinto on hyvät suhteet, he voi saada tämän läpi siellä FCC:ssä, niin rupeaa suunnittelemaan seuraavaa isoa yrityskauppaa ja Time Warnerin omistaa muun muassa semmoinen CNN-kanava kuin CNN. Eli seuraavaksi me voidaan nähdä, kun CNN:n ankkureita, sieltä Jack Tappereita ja muita laitetaan ruotuun. Että siellä TV-puolella voi tulla vielä tosi synkkiä aikoja. Meanwhile, demokraattileirissä näkyy semmoista pientä tulenkajoa horisontissa, kun tälleen syysilta pimenee ja oikein siristelee silmiä ja katselee sinne Atlantin taakse. Semmoisia roihuja vähän siellä täällä ja savumerkkejä. Ja nehän johtuu siitä, että Kamala Harris, tuo demokraattien presidenttiehdokkaaksi ehkä, en tiedä, joutunut vai miten se nyt niin ilmaisi. Kyllä sinne päästään. Laitetaan se näin päin. Viime vuonna kaikkien sattumusten jälkeen demokraattien presidenttiehdokkaaksi päässyt Kamala Harris siis on julkaissut muistelmateoksen, kirjan, ja sekös on aiheuttanut pieniä siltapaloja. Hän siis teki kirjan juurikin tuosta 107 päivää kestäneestä presidentinvaalikampanjasta, ja heti ensitöikseen The Atlantic-lehdessä julkaistiin kirjasta ote, jossa Harris aika semmoisella tulella ja tappuralla kommentoi Bidenin kampanjatiimiä siitä, että häntä ei tosiaan lähdetty tukemaan varapresidenttinä tarpeeksi. Lisäksi Harris sanoi, että Bidenin päätös lähteä ehdokkaaksi in the first place oli niin kuin ihan silkkaa piittaamattomuutta ja siellä on vaikka mitä muutakin, mutta lähdetään tästä niin kuin isoimmasta. Eli siinä, en mä tiedä voiko sitä sanoa tämmöiseksi niin kuin isän murhaksi suorastaan, kuten kirjallisuudessa monesti kuuluu, että siinä pistettiin sitten Bidenille aika kovaa tikaria päin tulemaan. Mitä Tuomo ajattelet, mistä tämä Kamala Harrisin nyt tämänhetkinen purkaus kertoo? Joo, siinähän oli sellaista hauskaa, että minulle annettiin tämä maahanmuuton syiden tukkiminen ja siellä ei tarpeeksi annettu tukea, mikä on siis yleinen valitus Yhdysvaltojen varapresidentiltä. Varapresidentit aina valittaa siitä, että miksi presidentti ei anna minulle tarpeeksi tilaa? No se johtuu siitä, että sinä olet varapresidentti, etkä presidentti, että sä oot oikeasti niin kuin se kakkosviulun soittaja. Ja
tämä kyllä osaltaan sopii niihin huhuihin, mitkä levisi jo silloin Bidenin presidenttikauden aikana, että Kamala Harris on tyytymätön, hän vaihtaa sitä staffiään siellä tosi paljon ja on vähän kärmeissään siitä, että hänelle ei anneta tarpeeksi tilaa. Mutta tosiaan kun mainitsit siitä, että Bidenin päätös lähteä ehdokkaaksi oli piittaamattomuutta, niin se argumentti on tosi mielenkiintoinen, koska mä näen, että tässä nyt jälkikäteen yritetään ottaa vähän hajurakoa siihen Bidenin hallintoon, että jotenkin jopa Bidenin varapresidentti on sitä mieltä, että ei hitto, että meninpäs 4 vuotta ihan penkin alle, että se täytyy niin kuin haudata sinne jonnekin kauas. Ja se oli just se, että nyt kun jälkikäteen katselee, niin olihan se huolimatonta ja piittamatonta, että miten me voitiin ajatella, että Biden voisi lähteä kakkoskaudelle? Tässä on just niin kuin hyvä jotenkin muistaa kuitenkin, että se Harrisin kampanja silloin oli kuitenkin aika suoraan sitä niin kuin sen korostamista, että me jatkamme sitä Bidenin hallinnon perinnettä ja muuta, että se tavallaan nyt on ääni vaihtunut kellossa. Tiedä, että niin kuin kumpi oli nyt sitä feikkaamista ja esittämistä, että kumpi on nyt tämä niin kuin rehellinen mielipide. Niin, ja siis, mutta siis just se viesti, mikä ehkä niin kuin tekisi mieli kysyä Harrisilta on se, että olisitko sä voinut ehkä sanoa jotain siinä presidenttikampanjan aikana, kun sulta kysyttiin, että tekisit jotain toisin, niin enpä keksi mitään. Oisit sä voinut vuotaa jotain Bidenin terveydestä julkisuuteen, kun siinä kirjaotteessa kuitenkin sanottiin, että viimeisen vuoden aikana Joe Biden ei ollut enää entisensä. Että oliko se oikeasti huolissaan vai onko se nyt vaan tämmöistä poliittista opportunismia tässä vaiheessa heittää Biden sinne arkkuun ja toivoa, että se pysyy siellä. Että Harris kuitenkin antoi näissä kirjaotteissa aika vahvasti ymmärtää, että Biden ei niin kuin suoriutunut siitä presidentin tehtävästä täysillä, että kuinka isänmaallista on pitää se turpatukossa ja nyt sitten vuosi myöhemmin valittaa. Joo, tämä just mua niin kohotti kulmakarvoja se, että jos hän on niin tiennyt vuoden ajan se, että Joe Bidenilla ei enää tosiaan ole mopo käsissään sillä, että ei saa niin poljettua enää sitä PVtä käyntiin in the first place, niin just, että ei kuulosta mitenkään hirveän hyvältä niin kampanja lähtökohdalta silleen, että kun tämä oli se, mistä ihmiset oli oikeasti sit todella huolissaan ja hajallaan, että eihän niin kuin, tämä on nyt ok, tämä on siis yhdysvaltalaiset äänestäjät ajattelivat, että me ei haluttaisi sinne mitään dementikkoa tosiaan niin kuin presidentiksi, mikä on ihan silleen mun mielestä legit toivomus yhdysvaltalaiselta äänestäjältä ja sitten, että hän niin kuin nyt ilmaisee, että no minäpä tiesin, että tämmöinen oli, mutta enpä sitten päättänyt sanoa mitään, mutta nyt kun minulla on muistelmakirja, jonka voit ostaa tyylihintaan johonkin, en mä tiedä, 19,99, en tiedä paljon se nyt todella maksaa se kirja, mutta ymmärrätte vitsin pointin, niin että onko niin kuin hyvä lähtökohta sitten, en mä tiedä, onko se 2028 nyt tässä mielessä, ja toki siihen on pitkä aika, että ehkä jengi unohtaa tämän kirjan, ellei se satu tulee sitten 3 vuoden päästä jossain alelaarissa vastaan. Ja niin siis kirja rajoittaa. Unohdetaan, mutta unohdetaanko se, että hän oli Joe Bidenin varapresidentti? Se on vähän vaikeampi unohtaa. Kyllä, mutta yksi semmoinen, mikä tuntuu ihan niin kuin semmoiselta suoralta viilolta näin niin kuin rankkurinkin sielussa, sydämessä, en mä tiedä, veitsi osu, en mä tiedä, pernaan tyyliin siinä samalla, oli se, että hän kirjoitti Pete Buttigiegistä, että hän oli miettinyt tätä varapresidenttiehdokkaakseen ja nyt hän oli siis apua Walzin etunimi oli Tim Walz, Minnesotan kuvernööri, jonka sitten lopulta valitsi, mutta oli harkinnut siis Pete Buttigiegia ja ei kuitenkaan ottanut ja syy oli se, että kun Harris ajatteli, että kun hän on niin kuin mustanainen ja niin kuin lähtökohtaisesti aika paljon just vaikeuksia niin kuin olla musta ja nainen ja ehdolla niin kuin presidentiksi, ottaen huomioon, minkälainen yhteiskunta Yhdysvallat siis edelleen on. Ja sitten vielä kaverina olisi ollut kisassa mukana homomies, niin tämä tiketti olisi ollut vaan niin kuin aivan mahdoton kokonaisuudessaan Yhdysvaltojen vaalijärjestelmässä. Mutta niin kuin tässä kohtaa oli jo se, että hän oli harkinnut Pete Buttigiegia ja sitten vaan niin kuin ikään kuin heittänyt ikään kuin sen pidemmälle miettimättä Mayor Petein vaan niin kuin pois laskuista. Onko Kamala Harris nyt meille rankkureille kuollut? On.
Ja niille Tää kuulijoille, viitaa jotka syvältä. ei ole seurannut meitä jo vuodesta 2020 lähtien, eli joku 90% kuulijoista, niin me ollaan häpeilemättä oltu silloin Indianan pormestarin Mayor Petein takana ja nykyisin ex-liikenneministeri Secretary Petein takana. Kyllä me oltiin siinä meemin niin kuin ekan aallon raidaajissa mukana silloin, kun 2020 oli demokraattien esivaalit ja sieltä nousi tämä aivan todella yllättävä nimi, tämmöinen nobody jäbä sieltä jostain Indianan perukoilta, pormestari Pete Buttigieg, jonka nimen lausumista opeteltiin silloin jotenkin todella aktiivisesti. Siitä oli selitysvideoita jokaisella medialla ja muuta, niin tiedoksi, että tämä meemi eskaloitui niin just siihen, että me joudutaan tämän meemin takia myös olemaan Petein puolella, mutta myös täytyy niin kuin huomioida, että meidän rankkuritileillä seurataan somessa vain niin kuin toisiamme, eli siis Tuomoa ja minua Samia ja Pete Buttigiegia. Me ollaan niin kuin nyt niin kuin vannoutuneita Pete Buttigieg uskollisia. Kyllä, mutta jos nyt taas asialinjalle palataan, niin kyllähän tohon Pete Buttigiegin valitsematta ottamiseen, siinä näkyy myös se riskittömyys, että millä Kamala Harris sitä kampanjaa veti. Et otetaan semmoinen hajuton, mauton, vaaraton, semmoinen naapurin mies, Tim Walz siihen kaveriksi, ei edes yritetä mitään riskiä, että hän ajattelee, että hän on jo niin kuin liikaa. Sitten Harris kanssa tässä kirjaotteessaan teilasi Josh Shapiron, josta kyllä tuli aika niin kuin erikoinen vaikutelma, että siellä Shapiro oli muun muassa ennen kuin oli ilmoittanut päätöksestä, että lähteeköhän varapresidenttiehdokkaaksi, niin oli kysellyt kaikkea muuta, että mitäs kaikkia taidetta sinne varapresidentin residenssiin saa valita ja kaikkea muuta tämmöistä ihan ihme juttu, että musta tuntuu, että siinä on syntynyt jonkinnäköinen konflikti Harrisin ja Shapiron välillä, mutta siis vaikka Harrisia tylytin siitä, että hän ei riskejä ottanut, niin rehellisyyden nimissä pitää sanoa, että ei se Pete Buttigieg varapressana olisi kuitenkaan kääntänyt niin kuin yksin Harrisia voittajaksi niissä syksyn vaaleissa, että olisi tarvittu jotain paljon isompaa meininkiä, että just isompia riskejä ja irtiottoa Bidenista ja jotain muuta sellaista rajumpaa, että se Harris kuitenkin siinä oli sellaista, että hänet oli buukattu johonkin podcastin tämmöisen lääkärivaikuttaja Dr. Mike, joka on niin kuin tosi iso nimi somessa Jenkeissä, niin Harris valitti siitä, että hän oli joutunut tämmöiseen haastatteluun, missä piti olla silleen, että häntä kysytään nopeasti RFK Juniorista, mutta sitten hän oli tunnin joutunut selittää omaa terveyspolitiikkaansa, ja sitten hän valitti siitä niin kuin omalle kampanjatiimille, että minkä takia teette valmistelun mua tämmöiseen, että niin kuin, kun puhuttiin siitä, että Kamala Harris ei lähtenyt podcasteihin, niin ehkä se oli hänestä johtuva syy myös. Sillä en voisi kuvitella, että kun olet ihan niin kuin kärkiluokan poliitikkoja koko maailmassa, että jos sieltä nyt sattuu haastattelija kysymään sulta terveyspolitiikasta, niin voisi kuvitella, että sieltä nyt kuitenkin silleen niin kuin vähän innokkaammin tulisi tekstiä tai jotain muuta. Tai jos katsoo vaikka vastapuolelle, niin sieltä voisi niin kuin tykitellä ihan mitä vaan. Niin kuin, ehkä voisi antaa jotain. Mutta anywho, kun tilanne kuitenkin on nyt tälle, sanotaanko näin, että Kamala Harris nyt yrittää selkeästi polttaa ne kaikki sillat sinne Bidenin hallinnon muistoon, niin pakkohan tässä on sitten kysyä just siitä, vähän ehkä viitattiinkin tuohon jo, että niin kuin mitä ihmiset sitten muistaa vuonna 2028, eli tuossa 3 vuoden päästä, kun ollaan tosiaan siinä vaalisyksyssä, presidentinvaalit tulossa, niin miten tämä tämmöinen irtiotto vaikuttaa sitten tuohon 2028 presidentinvaaliasetelmiin juurikin just tästä niin kuin demokraattinäkökulmasta? Niin, mun mielestä tämä on ensimmäinen semmoinen isompi askel Harrisilta kohti sitä demokraattien 2028 esivaaliehdokkuutta tai esivaalikisaa, esivaalia, mitä se nyt onkaan. Että yritetään vähän tehdä tiliä tämän lähimenneisyyden kanssa ja sitten suunnata eteenpäin, mutta nämä otsikot, mitä tästä kirjasta on nostettu, niin ne nyt valitettavasti luo Harrisista semmoisen osaamattoman kuvan, mikä sopii vähän liian hyvin siihen hänen henkilötarinaansa. Ja kun tuossa Kässeriä eilen tein ja vilkaisin vähän mielipidemittauksia vuoden 2028 demokraattikentästä, niin kun vielä keväällä Harris oli ihan selkeästi ykkönen näissä mielipidemittauksissa, että ketä demokraatit haluaisi äänestää presidenttiehdokkaaksi
sinne 3 vuoden päästä oleviin vaaleihin, niin Harris oli silloin ykkönen, mutta nyt hän on tippunut sitten, niitä on tosi vähän niitä mielipidemittauksia, mutta hän on kuitenkin tippunut sieltä Kalifornian kuvernööri Gavin Newsomin taakse. Et esimerkiksi perjantaina Atlas Intelin julkaistussa kyselyssä 4 kärki oli Newsom, Harris, Buttigieg ja 4. oli sitten Alexandria Ocasio-Cortez, eli AOC. Yeah. Sieltä se AOC-ilmiö näköjään tulee. Tästä puhuttiin jo, olisiko se ollut joskus keväällä, kun tehtiin. Huhtikuussa, joo. Joo, silloin kun hän oli Bernie Sandersin kanssa tämmöisellä isolla Trumpin vastaisella kiertueella, että kasasivat ikään kuin tämmöisiä demokraattimyönteisiä voimia republikaaneja vastaan ja muuta, niin silloin pohdittiin, että oliko tämä just tämmöinen, että Bernie Sanders ikään kuin antaa tämän oman tämmöisen vasemmistoänkyräsoihtunsa Alexandria Ocasio-Cortezin kannettavaksi ja sitten valmistellaan 28 kampanjaa. Ja eikö tästä Axios-media muistaakseni taisi julkaista, valiko Semafor, nyt enää muista kumpi media. Axios, joo. Että Alexandria Ocasio-Cortez ihan oikeasti olisi tällä hetkellä jo siellä kulissien takana valmistelemassa tätä 28 vaalikampanjaa. Että joo, kyllä. Että enää kysymys on siitä, että onko se 28 vaalikampanja presidentinvaalikampanja vai lähteekö hän haastamaan sitten New Yorkin senaattorin paikassa Chuck Schumeria. Mutta siis toi juttu, nämä mielipidemittaukset, mulle Sami iski aivan järjetön vaalikuume ja 2 vuotta pitää siis ottaa siihen, että esivaalikin on kunnolla käynnissä sinne 27 kesään. Musta tuntuu, että tästä nelikosta Newsom, Harris, Buttigieg ja AOC, niin sieltä ainakin Newsom, Harris ja Buttigieg on varmasti ehdolla. Että tämmöinen kova timanttinen kolmikko. AOC on vähän siinä, että mitä Sanders tekee, mitä Warren tekee, kuinka iso se vasemmistodemokraattien kenttä on ja sitten se, että mitä Schumerille kuuluu. Että Schumer olisi kuitenkin semmoinen kiva eläkevirka ja Alexandria Ocasio-Cortez, niin hänellä on kuitenkin sitä ikää, että hän voi lähteä sitten 32 tai 36 vaaleihin. Mutta siis se, että saadaan niin kuin Newsom, Harris ja Buttigieg tappelee, niin jumalisten, mitä hyvät skabat siitä on tulossa. Sitten roihua. Kaiken takana on postausosiossa. Herätellään sellaista skenaariota, joka saattaa jopa lyödä sen Kiirunan kirkon siirtämisoperaation laudalta. Nimittäin tällä kertaa pitäisi ehkä siirrellä tällaista ilmatukikohtaa, lentokenttää suorastaan. Tämä on kertainen postaus tulee siis vaihteeksi jälleen siltä itseltä somemestarilta, eli Yhdysvaltain presidentiltä Donald J. Trumpilta, Truth Socialin puolelta. Hän nimittäin truuttasi syyskuun 21. päivä näin. If Afghanistan doesn't give Bagram Air Base back to those that built it, the United States of America, bad things are going to happen, 3 huutomerkkiä, President DJT. Eli jos Afganistan ei anna Bagramin ilmatukikohtaa takaisin niille, jotka sen aikoinaan rakensi, eli Yhdysvallat, niin pahoja asioita tulee tapahtumaan. Ja allekirjoitus presidentti DJT. Tuomo, tässä kun mä näin tämän tweetin, niin mä aluksi niin eka mietin, että onkohan tämä taas nyt joku läppä, koska tänä päivänä jengi modailee näitä erilaisia niin huumoripostauksia niin paljon, että enää ei oikeasti tiedä, että mikä on totta, mikä ei. Mutta tämä on ilmeisesti ihan oikea postaus sieltä presidentin Truth Social-tililtä. Ja mä jään tässä nyt niin miettimään vaan siis sitä, että kun Yhdysvallat ja Donald Trumpin johdolla nimenomaan neuvotteli aikoinaan tämän poistumisaikataulun siitä, että Yhdysvallat nyt poistuu Afganistanista ylipäätään, niin eikö tämä nyt olisi ollut vaikka niin neuvoteltavissa siinä, että mitä me sitten kärrätään mukanamme veksi. Ja mä en vieläkään ihan varma, että miten tuo ilmatukikohta sitten oltaisiin siirretty silleen Kiirunan kirkon lailla niin johonkin, mutta eikö tässä niin voinut neuvotella jossain kohtaa, että mitä tämän kanssa tehdään? Niin, Donald Trump on neuvotellut kaikkea, nythän niitä neuvotteluja laittaa uusiksi, että onhan se sama asia näiden kaikkien Meksikon ja Kanadan kauppasopimusten ja muidenkin kanssa. Muutama huomio siitä, että mikä tämä sanan muotoilu on, että
Anna Bagramin ilmatukikohta niille, jotka rakensivat sen. No ton sun äskeisen speakin aikana googletin nopeasti ja sen on rakentanut itse asiassa Neuvostoliitto 1950-luvulla. Että onko tässä joku tämmöinen, käytetäänkö tätä liennyttelyllä Putinille, että hei, jos lopetatte Ukrainassa sotimisen, saatte tämmöisen hienon lentotukikohdan. Mutta toisaalta hän tuossa eksplisiittisesti vaatii sitä Yhdysvalloille kuitenkin. Siinä on pilkutus tolle, että mä en tiedä ihan voiko sitä vetää niin kuin yksi yhteen. Ja toinen asia, kun tuossa sanotaan, että bad things are going to happen, niin siinä ei sanota, että kelle niitä pahoja asioita tapahtuu. Ja tuli vaan mieleen, että niin kuin Afganistanissa käytiin kuitenkin se sota. Ja Taleban niin kuin lopulta voitti sen, että mitä Yhdysvallat voi siis tehdä Afganistanille. Mikä voi niin kuin olla enää pahempaa? Ja älä sano sitä. Mä en halua Afganistanin sota 2.0 niin kuin tällä tavalla käyntiin. Kiitos, että katsotte ja kuuntelette Vaalirankkurit-podcastia. Ja jos mietityttää, että mitäs ihmettä tuolla Amerikassa tapahtuu, tai ylipäätään, että mitä ihmettä tässä podcastissa tapahtuu, niin ei hätää, vertaistukea ja mahdollisesti vastauksia tai vähintäänkin meemittelyseuraa on tarjolla sosiaalisessa mediassa. Sieltä löydät meidät, olipa nyt X tai Blue Sky tai Threads tai muu, niin sieltä löydät Tuomo Hyttinen tai @Tuomo-Hytti ja @Sami Lindfors ja myös @Vaalirankkurit löytyy nykyään Instagramista. Siellä on siis todella paljon aina teiltä hyviä viestejä, meemejä ja muita. Hyviä keskusteluita käydään siellä teidän kanssa, mutta olemme myös TikTokissa, jonne jaetaan ainakin näitä niin podien parhaimpia paloja ja koitetaan ehkä joskus saada jotain, en mä tiedä, muuta hupakontaa sinne tai muuta asiaa aina välillä, mutta siellä on paljon kans teiltä kommentteja ja muuta, niin käydään keskustelua sielläkin. Eli ota nekin seurantaa, @Vaalirankkurit, Instagram, TikTok ja ei muuta kuin tervetuloa hakemaan vertaistukea, nykikää hihasta. Kun siellä Yhdysvaltojen sotaministeriössä tai Suomen puolustusministeriön käytävillä kuitenkin haahuilit ja yrität tankata tietoa, niin muista, että vaalirankkureita voi ihan hyvin kuunnella siellä. Meillä ei ole täällä mitään salaista tietoa tai mitään sellaista, mistä kukaan voi sen liiemmälti suuttua, että peruuttaisi sun viisumin. Vaalirankkurit palaa taas parin viikon päästä nyt. Moi moi!